Moikka moi! Moro! Mä oon Laura. Ja mä oon Sofia. Me ollaan 15-vuotiaita ja tällä videolla me osallistutaan tubetatonnikilpailuun. Ja me päätettiin siis tehdä tää video silleen NS-näytelmän muodossa. Eli tää kertoo tästä meidän omasta keksimästä hahmosta ja sen rahan käytöstä, mutta ne kaikki faktat siitä rahasta ja sen käytöstä on niinku meidän omasta elämästä ja meidän kokemuksista. Joten mennään siis videoon! Minä synnyin keskivertotuloiseen perheeseen, eli rahaa ei siis ollut rajattomasti. Ja oli hyvin ihmeellistä, jos löysin rahaa vaikka ulkoa, varsinkin kun olin pieni. Muistan selkeästi, kun kerran 5-vuotiaana löysin kolikon maasta, ja tässä näettikin siitä pienen pätkän. Hei, mitä täällä on? Kato poni, apua. Kolikko! Rahaa! Äiti, mä löysin rahaa! Pipsa, mitä sä sanoit? Äiti, mä löysin rahaa. Minä ostan muitikkari. Ja sitten kun mä olin suurin piirtein 10, niin mä muistan, että mä käytin kaikkeen krääsään mun rahat, jos mä sitä jostakin sain, esim. Leluihin. Ja sitten teininä mä tajusin, että rahaa voi käyttää johonkin hyödylliseenkin, kuten vaikka vaatteisiin ja meikkeihin, kuten tässä kuvassa näkyy. Tässä on siis minä, ja mä oon 16-vuotias. Nimi on siis tosiaan Pipsa, jos ei tule selville, varmaan tuli. Nykyisin mä käytän rahaa. Esimerkiksi kun mä käyn elokuvissa mun kavereiden kanssa ja silleen shoppailemassa, niin tulevaisuudessa pitää sitten laskuja ja vuokraa alkaa maksaa tälleen itse. Tuntuu, että mä olisin kyllä siinä ihan hyvä jo nytkin. No kyllä sulla ehkä pikkasen olisi opettaa. Äiti, sun pitää olla hiljaa siellä. No nyt mä voisin kertoa teille vähän säästövinkkejä. Eli ihan ekaksi on älä tee heräteostoksia, vaan mieti oikeasti tarkkaan, että tarvitko sä sitä asiaa ennen kuin sä ostat sen. Ja sitten kannattaa niin kun miettiä semmoinen motivaation kohde, esim. Just uusi läppäri, että sä sit siihen kerät rahaa. Ja sitten on yksi, että tekee ruoan itse, niin sitten jos sä ostat vaikka aina valmisruokaa, niin siihen menee paljon enemmän rahaa kuin että sä tekisit itse. Ja sitten kun sä teet itse, niin sulle saattaa jäädä seuraavallekin päivälle siitä samasta syötävää. Ja sitten kans kannattaa niin kun esim. Sammuttaa valoja ja yrittää muutenkin säästää niin kuin sähköä ja vettä. Alennusmyynnit kannattaa oikeesti hyödyntää. No sitten mä voisin ottaa tämän mun säästön, koska mä oon siis säästänyt tosi paljon rahaa ja mä oon siinä tosi hyvä. Äiti, mitä sä oot tehnyt mun rahoille? Täällä piti olla paljon enemmän. Täällä on joku 5 senttiä. No kun sähän kävit eilen Mäkissä En ja mä kävit... varmasti käynyt. Kävit sä siellä. Kavereiden kanssa kävit. On nyt hiljaisia, okei, täällä on tonni. No niin, tässä oli siis tämmönen video. Kuten Pipsallakin, niin meilläkään ei hirveästi ole kokemusta rahan käytöstä vielä, mutta sitten tulevaisuudessa tulee enemmän sitten olemaan, kun muutetaan omaan kotiin ja tälleen. Ja me molemmat ollaan oltu siis kerran kesätöissä ja siitä saatu raha me ollaan yleensä pistetty just niinku säästöön. Esim. Nyt kun syksyllä meillä alkaa lukio, niin esim. Sinne tarvii sen läppärin, niin se raha voi vaikka käyttää siihen. Ja sitten tehty omaa rahaa on kiva käyttää myös esim. Jos sä menet elokuviin sun kavereiden kanssa. Ja sitten jos haluaa ostaa vaikka jotain lempielokuvia tai kirjoja, mistä tykkää, niin sit semmoisen on myös kiva käyttää. Ja eipä meillä nyt tässä muuta ollakaan. Joten moikka, toivottavasti tykkäsitte. Moikka moi!